kuunteluharjoitus. Minun päivä. Videossa on kertomuksen kaksi versiota, yleiskielinen ja puhekielinen. Osa 1. Yleiskielinen. Minun päiväni alkaa kello 5, kun herätyskello soi. Minä nousen heti ja käyn suihkussa. Sen jälkeen keitän kahvia ja herätän lapseni. Minä juon kahvia ja syön jogurttia. Lapseni ei syö kotona, hän syö aamupalaa päiväkodissa. Minun työni alkaa 7:00. Ennen sitä minun pitää viedä lapsi päiväkotiin, joten lähdemme kotoa jo 6:00. Työpäivän aikana minulla on 2 kahvitaukoa ja lounastauko. Minä otan eväitä mukaan, koska haluan säästää rahaa, enkä käy kahvilassa. Työpäivä loppuu 15.30. Menen hakemaan lapseni päiväkodista ja me yhdessä käymme kaupassa. Me ostamme ruokaa. Lapsi aina pyytää ostamaan suklaamunan. Kun tulemme kotiin, lapsi katsoo televisiota ja minä teen ruokaa. Me syömme yhdessä ja sitten teemme jotain kivaa. Leikimme kotona tai käymme leikkipuistossa. Illalla lapsi menee nukkumaan 9:00 ja minä siivoan ja luen lehteä. Menen sänkyyn 10:00. Osa 2. Puhekielinen. Mun päivä. Mun päivä alkaa kello 5, kun herätyskello soi. Mä nousen heti ja käyn suihkus. Sen jälkeen keitän kahvit ja herätän lapsen. Mä juon kahvia ja syön jukua. Lapseni ei syö kotona, se syö aamupalaa päikyssä. Mun työt alkaa 7:00. Ennen sitä mun pitää viedä lapsi päikkyyn, joten me lähdetään kotoa jo 6:00. Työpäivän aikana mulla on 2 kahvitaukoa ja lounastauko. Mä otan eväät mukaan, koska haluan säästää rahaa, enkä käy kahvilassa. Työpäivä loppuu 3:30. Meen hakeen lapsen päikystä ja me yhdessä käydään kaupassa. Me ostetaan ruokaa. Lapsi aina pyytää ostaa suklaamunan. Kun tullaan kotiin, lapsi katsoo telkkaria ja mä teen ruokaa. Me syödään yhdessä ja sitten tehdään jotain kivaa. Leikitään kotona tai käydään leikkipuistossa. Illalla lapsi menee nukkuun 9:00 ja mä siivoan ja luen lehteä. Mä meen sänkyyn 10:00.